No niin, se on taas Charmander PvP täällä vähän nuhasena ja uuden mikin kanssa. Ja mennään Hypixelin, mulla oli äsken MyPlexissä. Ja joo. Ja tosiaan mulla on tää uusi mikki. Sanokaa, onko parempi. Ainakin itse huomaan vähän erilaista. Saattaa olla vielä huonompi, koska toi Mä en oo vielä säädän yhtään noita mikin asetuksia, niin joten mä aion säätää nyt kyllä tämän videon jälkeen, niin älkää pelästykö, kun tää on näissä murkkeja varmaan vieläkin, mutta kyllä tää tulee paranee. Ja mä oon todellakaan mikä paras hittelä. Ruosteessa olen. Oikeesti mulla on niinku nuha. Niinku voin kertoa. Tosiaan tää on SteelSeriesen, elikkä en tiedä onko hyvä. Ainakin mulla on SteelSeriesen hiiri, mutta tää on ihan sika iso. Voisin katsoa, että mulla aamuset kahvit tos, mut ei mulla oo. Mikä toi mun ääni on? Ai. Voitko mennä pois? Mene pois. Tippu. Pitää selvästi yrittää jotain. No. Ei herra jumala. Hetki pieni, mä käyn hakemaan paperia, joten nähdään sitten kun tulen, joten mä leikkaan tän, joten nähdään sitten kun mä tuun. Moikka! Taas. Kävin niistämässä, koska räkää oli. Onhan tää nyt varmana insane. Mistä mä näen sen? En tiedä. On tämä insane mode. Ai voi, ihmettelin äsken, kun mä en tiedä, menikö mä edes insaneen. En varmaan, koska... No. Ja mä vaihoin Vovi Kuoke Prohon, koska mä en oikeesti se 80 oli vähän huono idea niinku laittaa. Ja se on mulla läpimodi, niin... Niin, siksi. Oliks täällä joku? Ei ollu. Ihan rauhassa tehdä tän. Tän. Miekan. Mä en saa ittara täällä toisella. Kuten huomaatte. Ai! Mene pois. Äkkiä. Noin. Noin. Ja pakki tulee alas. Oho! Uhuu! Nyt iloitaan ihmiset. Tai siis katsot. Hehe. Katsokaa mikä me saadaan. Uhuu! Mene pois. Mene pois. Okei. Okay. Mulla on ainakin aika OP miekka. Jos en muuta voi sanoa. Ai. Mene pois. Mulla ainakin näitä riittää, joten turha tulla. Mitä? Lakaako?